Mun nimi on Henri Siiskonen. Mä oon mittausinsinööri. Ja mä oon ollut Metsolla 8 vuotta. Ja näissä hommissa 5 vuotta. Mä oon Ismo Lappalainen ja mä oon ollut Metsolla 33 vuotta. Kaiken kaikkiaan ja mittaushommissa semmosen 18 vuotta. Mun työnkuvaan kuuluu mittauksien valmistelu, toteutus ja sitten tulosten raportointi eteenpäin. Me mitataan kivenmurskain laitteita ja niitä menee sitten kaivoksille tai ihan noille soramontuille, sekä että molempia. Me ollaan ainoa Metson oma mittaustiimi, joka hoitaa tämmöisiä tuotekehitykseen liittyviä mittauksia. Mittaaminen on tärkeää siksi, että sillä varmistetaan tuotteiden lujuus ja suorituskyky. Ja paremman tuotekehityksen ansiosta myös asiakas saa rahaa, koska koneet toimii niin kuin pitää. Asiakkaan luo mennään mittaamaan esimerkiksi siinä tilanteessa, jos halutaan vaikka tehostaa prosessia. Lujuustarkastelun kannalta oleellisia mittauksia tehdään esimerkiksi näillä venymäliuskoilla. Ja tämä on tämmöinen niin kuin tiedonkeruu ja signaalin muokkaus, kokonaisuus. Ne mitataan myös paineita, tehoa, pyörimisnopeuksia, värähtelyjä, siirtymiä tämmöisillä anturilla, esimerkiksi lämpötilaa ja oikeastaan kaikkea, mikä vaikuttaa meidän valmistamme murskaimien toimintaan. Jos asiakasmittauksien raportoinnin yhteydessä havaitaan ongelmia, niin tuotetuki ja huolto hoitaa prosessin kuntoon. Viime vuonna tuli käytyä useammassa eri maassa, että Etelä-Afrikkaa, Australiaa, Thaimaa, Intia, Ranska. Ja muutamissa maissa useampaan kertaan. Yleensä me reissataan aina yhdessä, koska työ vaatii melkein aina vähintään sen 2. Mieleenpainuvin kokemus tässä työssä oli varmaan viime vuonna, kun olin tuolla Etelä-Afrikassa. Sinne GPn alarungon armeihin liimasin venymäliuskoja. Se on niin kuin todella ahdas paikka. Siinä oli ehkä sillain niin kuin useampi elementti, mikä sitten siitä niin kuin teki sillain mieleenpainuvan. Että ensinnäkin se niin kuin kauhistuttava ahdas paikka, mutta sitten toisaalta olin makoilemassa keskellä savannia selältöjen ja terien välistä. Saattoi nähdä jopa vähän kirkasta sinistä taivastakin. Parastahan tässä työssä on se monipuolisuus ja haasteellisuus, ja haasteethan me on saatu tiiminä aina hyvin ratkaistua. Aina joka keissi on ihan uudenlainen, että voi tulla mitä vaan eteen.